No niin, nyt tervetuloa jälleen Juissin ja Janskin kanssa pelailemaan Minecraftia. Ja Janssa korjaa mun talon. Joo, mä haen materiaaleja vaan tuolta. Mä tein tota vähän insta-health potiona, jos kelpaa. Kelpaa. Tosin näistä olisi voinut tehdä heittopotioneet, mutta ne on tehokkaampia, kun ne ei ole heittopotioneet. Mutta hitaampia myös käyttää, mutta... Niin, no mutta... Tuolla nyt ei ole semmoista tilannetta. No on kyllä Switcher-skeleton, joka voi olla itseasiassa. Mut sit kun ne heittää, niin nekin saa siitä sitten. Niin, mut hei, otas tosta. Saat 2, mä otan 3. Mun loppu pullot kesken. Kyllä mie luota juotavia potioon, niin sen kun teet niistä heitettäviä, jos haluat. Nyt se on jo melkein valmis, ei puutu enää kuin tuo. Ja muuten mä tiedän nyt, mihin se mun crafting table hävis. No. Se oli tossa kulmassa, missä nyt toi plänkki. Aha. Samoin kuin toi mun... Tää oli lähtenyt tää proving standi lentelemään. Se on onneksi ollut hajonnut. Jansson! No eikö se oo hyvä noin? Ei, siinä oli lasit. Janssonilla on paska palkka. Aika paska. Janssonilla on aika paska palkka. Lähetäänkös me sen netheriin jo? No mistä herpa keksii noin? En mä tiiä, mutta tota... Mut mä haluan tota eka... sen mun enchanttaussysteemin hoitaa. Joo. Joo! Mulla on näköjään 2 pikkiä, no niillä pärjätään varmaan. 2 miekkaakin minulla on nyt. Koska Jansson minulle huonolla palkalla teki uuden miekan. Vielä timanttisen. Okei. Okay. No niin, tota... No niin. Mulla on nytten soihtuja. Kyllä. Soihdut. Checkki. Mulla on joku 18. Mä otan 2 stackia tosta soihtuja. Sit mä voisin ottaa flint and... En ota. Mun enchantti povin! Ai se on siel takasi. Vitsi sä olit nopea tajumaan. Mä vissi jätin mun oman povin muuten sinne vahingossa. Joo, ota vaan. Se on tuos. Mä laitan sinne tilalle minun upovi, et sieltä huomaa mitään. Nyt mä käyn siellä mun timanttivarastollani. Eipä käyn täällä. Täällä ei ollut mitään. Roskapaikka. No mulla ei ole nuolia. Onks meillä nuolia missään? No mulla on vaan 18. Okei. Okay. Meinasin vaan, että kastien varalta ne vois olla ihan ihania. Niinhän ne vois. No tuolla on 7. Jaa. Pitäisikö mun enchant roomi tehdä oikeesti nyt? Ei nyt oo aika. Mä teen sen vaan pikaseen tästä. Pitäisikö tehdä se tänne puumajaan? Miten tästä mun katostakin puuttuu palaa? Jansson! Ei oo mun syy! Ois meillä sitä alasit missään? Mun paperrykkänen hajoaa. Tees nyt se enchant roomin, pääsen käyttämään 24 expaa, mä en haluu menettää niitä. What are you doing? You are destroying stuff. But where are you destroying stuff? Oh, here. Hello. I'm doctor. 2, 3, 4. Sitten jos se tulis... Chestit pois vaan. Joo.
Sit jos se tulis tuohon. Älä chestejä hyväksytä. Ups. Se joo, mä testaan nyt jo tätä. Nyt on tota 24. Oi, anteeksi. Wow, mä sain miekan, missä on looting ykkönen. Hei, tyyt! Mä sain miekan, missä on looting yks. Kun mä voisin melkein sanoa, että täältä näkyy jostain näitä tableja tuolta muun muassa. Harmi kyllä, tässä olisi miten kolmonen vaan. Joko knockback yks. No, mut se pistää vähän turpaa skeletone aika hyvin. Ai sitä ei voi ensin tauhuille. Ja hei, nyt se on 30 leveli. Tästä puuttuu lehti. Joo, sieltä puuttuu vähän useampikin. Mitäs lehtiä tää puu sisältää? Normi. Tota, mennäänkö nukkumaan? Yö tulee. Tuosta. Nyt se on täydellinen. Ja mie tykkään tästä muuesta miekasta, se on looting ykkönen. Mä oon melkein valmis. Seuraavan päivän mä enchantan ja se on siinä. Sitten mä otan vesibuketin vielä matkan. Mitä varten? Se on nether. Niin niin, mutta netheristä mä lähden niillä portaaleilla sitten muualle. Ai joo. No, siulosit vesibuketti, mien tarve. Aah. Säikä hyvä. Se kuulostit ihan villakärilta. Mä tuun kattoo mitä enchantteja siellä saat. Sä oot paremmat enchantit kuin minä. Mulla on sen tässä miten kolme. Mä enchantan tän miekan. Millähän vetäis? Jollain pienellä vaikka. Mä otin 30 leveliä, niin meni kaikki timattiin miekkaan. Sarknet 2. Vitsi, se on parempi kuin miu. Mut mulla on sen tän looting 1. Pitäisikö ottaa, mä otan armori vielä jotain pieniä. Mien. Vedetään 8, durability protection 1. 6 protection 1. 9 fire protection ja 3 protection 1. No niin, nyt mä katselin ensi ajan tästä. No niin, lähdetään menemään. Onko sulla obsidiania? Ei oo, sitä vois käydä hakee jostain. No käyvä, sulla on se timanttipikki. On. Mennään siu kaivoksesta. Ei, sulla oli ovet siinä samalla. Otsi, että mä puuta olisin voinut ottaa, mutta mulla on hakku. Mä tuun tuhlaamaan mun miekan ja hankkimaan expa. 30 expaa vois hommata. Ja otit asumaan siitä. No otin. Mennään sen kuollekin vielä. Tällä slime. Slime! Se on muslime. Mä tapoin sen. Hyvä poika. There was a slime, but it's not... No, mulla on 26 limepalloa. Wait, what? Mites niitä on noin paljon? Hei, täällä on obsidiaania. Tuu hakkaa täältä. Mä hakkaan jo täällä. Missä muka? Siitä altaasta alaspäin. Siellä menee tie siellä pohjalla. Aha. Mä tuun suojelemaan sua. Paljon menee portaali niitä? 10. Eihän meillä flint and steeliäkään. No miulla on, tai siis mä voin tehdä. Hyvä. Mä tuun tosiaan protektaa sua. Eli 10 meni portaaliin. Joo, ja sä voit ottaa vaikka 20 ihan hyvin. Hui hui hui. Kärkesinköhän mie vielä kuolemaan täällä ennen kuin me lähetään? Äkkiäkös? Tää kaivos on vähän tällainen ongelmallinen. Siinä kaivos jotain niin huippua. Turvallisuudensa paras. Kyllä, turvallisuus on 10/2. Älä nyt ota niitä huumeita kesken kuvauksen. Ouu! Siinä on laavaa, huomaatko? Huomaan. Mä kuulen zombi, mä katsoin, olisiko täällä jossain zombi. Ei tää... Zombeja! Lisää juisseja.
Enchanten. Mä menen tappaa mun hevosen, mä sasit expo. Ouu. Oh. Mitä? No kun tässä tulee tätä laavaa niin paljon aina. Niin no. Se on elämää. Missä täällä on kaikki möllit? Täällä oli ennen enemmän kuin lakisalli, nyt täällä ketään. Missä ne kaikki on? En tiedä, nyt mulla on 7, kohta tulee 8. Hyvä, sit vielä saman verran lisää, niin sit rupee ole asiallista. Halusko tulla auttaa? Ei mulla ole timanttipikki. Niin, mutta hakkaat sillä sun omalla pikillä, hajoo se siitäkin nopeammin. Ei, se ei hajoa muuta. Koska obsidiania ei voi rikkoa millään muulla kuin timanttipikillä. Ei niin, mutta... Ei, se ei edes hajoa. Voihan sitä rikkoa. Ei voi, se ei hajoa. Aja. Se on tullut testattua. Mistä tää ampuu mua? Vielä toiset 10. Ei meillä olisi rautaa sun luolesta, eikö mä pitän? Hei, nyt mä löysin zombi. Battle. Oi. Ei spawna lisää, että mulla riittää expa hankita tavaraa. No ei se spawninu lisää. Eikä ilkeä zombi. Onks mun invitaas ihan tää? No on. Mä käyn tota ylhäällä. Enpäs käykään, mä en löydä täältä mitään ulos. Miten se on nyt jo täynnä? Mulla on potioni. Aa. Siis mulla on slimepalloja ja lasia ja chestejä jostain tullu ja... Viistoista tällä hetkellä. Jussikin ostaa joskus Arma 2, niin mennään deitsottaa. Vai Arma 2, ei se toimi mun koneella. Niin, mutta joskus se tulee toimimaan. Niin, kunhan mä hankin vähän parempaa koneetta, mikä on... Sitten tuu, niin pelaillaan Digital. Se on viimeistään ensi kesänä, kun minä olen uuden kumonen. Viimeistään, mutta aika varmasti paljon ennemminkin jo. Nimimerkillä tässä on... Synttärit no, kohta ihan 20. Pian. Ja muutenkin on jo rahaa aika hyvin säästössä, niin ei tarvitse enää kovin paljon uuteen koneeseen. Ja sit jos kävisi jotenkin niin traagisesti, tää kone vaikka hajoaa, niin sit mä saisin niin, vielä nopeammin tuo kone. Niin. Sanot äitille, äiti se tippui ikkunasta ulos! Tässä on se pieni ongelma, että mä asun omaa kotitaloa, se ei tunnu missään vaikka putoisi ikkunasta ulos. Aijaa. No, toinen, mun huoneessa ei ole ikkunoita! Kyllä mun oma kotitalossa, tai no meidän oma kotitalossa. No, tää on alin kerros, tai sit tässä ei ole kuin yksi kerros tässä talossa. Täällä on 3. Niin, haks. Mä eksin no, sun luolastoa. Nyt on 3 kappaletta. Ei vaan 20 noita. Joo. Sitten täältä lähtee portaat ylös. Mä en saa tähän väsäännyt kulkuväällä. Pitää ne niinku mahdollisimman sekaavasti tehdä. No kun eipä tällaisessa luolastossa saa kovin selvästikään tehtyä, ellei tee kylteillä sille. Astu oikealle! Siitä 3 bloksin päästä vasempaan. Se kuulostaa suunnitelmalta, tehdään semmonen. Pitikö sun niitä kamoja viiä? Mä voisin hakea puuta meinaa. Joo, mä käyn heittää kamoja vielä chestiin. Hyvin anaamioidu tää kaivos. Niin, ei ihan heti grefferit löydä. Tää käy tyhjentävää inviä, koska se on ihan täys taas. Puut, chestit, gravelit, tuo. No, helpotionit mä haluun pitää. Kai sulla on ne healpotionit jossain tallessa. On mulla healpotionit tallessa. Hyvä. Chestistä loppuun. Mä teen muutaman veneenkin tästä jo valmiiksi, ettei tarvi siellä alkaa värkkäämään. Joo. No muuten niin eksitään taas. Voipi olla. Ja paistan vielä vähän pihvejä. Vaikka mulla on niinku melkein... Mulla on 59 porkkanaa, että mä haluun pihviäkin.
Mä otan Gobleikistäkin mukaan. Mä en ota paljon mitään. Mä otan 2, koska Netherissä meidän pitää tehdä vähän siltoa, että me kävellään siellä mahdollisimman kauas. Käy vaan hakemassa vähän Horse Armoreita ja sillä niin, siellä kävellään niin kauas, että huhhuh, tehdään portaali. Ja sit me toivon mukaan ollaan alueella, jossa ei olla ennen ollut. Mä oon jo Netherissä. Et oo. Tee sytkä muuta. Okei, mä teen sytkä. Sytkä. No sytkäri, semmonen koltti pinkki. Okei. Okei. No on muuten hienoja ne pinkit. Ne on parhaita. Mä oon hävittänyt mun raudat. No mulla on sytkä täällä. Ei oo. Että se ois luokas. Missä mun raudat ihan oikeesti on? Toi ei oo rautaa. What is going on? Tuolla oli raudat. Riittääkö on 24 pihviä ja 27 porkkana? No mä tiedän, mulla on 10 pihviä ja 59 porkkana. Pistetään ne riittämät, otetaan matkata lisää. Mhm. Se syy, mitä varten mä käskisin ottaa sen 20 obsidiaa, niin että jos me eksytään, niin me voidaan helposti vetää Netherin kautta kuitenkin takaisin vielä. Niin, niin päämaailmaa, kun Netherissä ei oikein nää waypointit oikein niinku skulaa. Niin. Where the fuck are you? Missä Nether? Ja sit jos me Netheristä, kun me tehdään portaali johonkin muulle biomille, eli päämaailman takaisin. Niin. Ja sit jos me mennään päin persettä, niin meillä on mahdollisuus tehdä vielä toinen. Niin, nimenomaan. Nyt mä oon tällä jo. Zap. Nether, we need to go deeper. Jätkönen? Vesiämpärillä mä en tee nyt mitään. Mihin suuntaan tässä oli turvallista mennä? Saanko me lyödä zombia? Et. Oo. Missä suuntaan lähettää? Johonkin suuntaan. Täällä on mulla deathpointteja. Täällä suunnassa meillä oli, ei ollutkaan. Missähän se meidän Nether Fortress oli? Enpä tiedä, se on aika hyödytön tällä hetkellä se Nether Fortress kyllä. Niin on, mut sieltä vois lähteä johonkin muuhun suuntaan. Missä sinä olet? Mä oon täällä kallion ylällä. Ei ole kallio tämä. XR-koneen sais tehtyä, kun ottaa tosta vähän tota. No mä otan ainakin. Minun koplet. Minun koplet. Ne on kopleenit. Mä oon valoa tuovaa kople. No, tätä riittää aika hyvin kuitenkin. No niin, missä sä oot? Mä juoksen tällä hillun. Et nyt kyllä juokse karkuun. Hillun täällä. Ja kannattaa pitää se Fire Protection potti on aika valmiina. Niin muuten. Koska me niin ainakin tuu putoo kertaalleen laavaa. Herra Jumala. Hui. Se on graveli, älä lyö sitä. Miksä? Miten sä leijut ilmassa? Oh! Kipuu se melkein laava. Miten tää on täällä? Kaster. Ole, pudotit siellä kai sen tearis. No et pudottanut, vitsi. Mä oisin sanonut Potion of Regenerationi siitä. Tulepä tänne. Pieni hetki, ja suljun mun Steamin.